Täällä peräkammari pois sinne. Luonto extra. Joku eläin on tuonne mennyt, mutta meidän on mentävä lähemmäs, että saamme tietää mikä se on. Mikä mies te olette? Meikä on Matten verikoto ja rakennan meidän grammani uusia perööjäsen rumpu kapu loita. Hyvä tolle joo. Katon, tästä ne tulee! Rytmi veressä on pojalla kova. Joo, sitten täällä on sopiva kätteen, täällä on mukaan mokkaroja ja se tuu rumpukaan. No me jätetään teitä. Kato, tulee toinenkin vielä. Kyllä. Ei verran, oi. Tuuppas sieltä esittelemään, kun sinä olet asiantuntija selvä. Joo, jep. Hyvä, valo. Täälläkin on valo just. Täällä on valo. Heijasti, valo. Sä luketa. Oho, oikea mistä tulee nyt pakko. Ei oo pöttyä muista. Paskaa. Kyllä on vielä kalikko mukana. Tuolta nyt arre mun pinnun tanssasi. Oli vähän aikaa mun. Mä sinne pystytin istutin ja Tovi näkyy oleva. Ai. Eikä edes kovin pahasti minus. Ei se paha. Miksi se on korkeammalle? No ku se on semmonen hyvä. Keijo saa lintuja ja lihaa syö. No, ei. Huomaa, tässä on tyhmäti pois. Tällä meidän luontomiehille näköjään arkisiakin hommia. Joo, siis minähän on Serla ja se on näkkää nimestä toiletti ja voitat timantti 1 000 000 euroa sinä ajan. Kun tätä aina kun joka soittaa kitaraa, niin tekee mieli tarkoittaa, niin eihän se saa mennä. Tätä on kilokaupalla, ostako tästä vähän kilo? Onnettakaa! Ei tää nyt meukkaa. Tai mitä sieltä löytyy? Hyvää vuosikertaa, joo. Se on kyllä vaan tyhjä pullo, mutta sitähän passaa ihmetellä meks. Osaatko huikata? Otetaan oikein, vaikka se tyhjä on. Oli hyvä, vaikka ei sitä oo. Se maksaa! Se maksaa! Ja mä oon kaikki valtiassa. Kuule, niin pian tuli tököitä. Mä otin jo hämyykin. Sen on pidettävä myös kuntoa yllä. Mä oon kyllä hyvä harrasta rumpuja. Ai! Ihminen ei anna koskaan periksi. Perhana kossi! Tunnettua suomalainen luontoihminen ei ole kovin viisas. Onneksi se oli lelumiekkä, ei se oikeasti kuollut. Sammu vaan siihen pöydälle. Ihminen rakastaa luontoa. Myös sen vähäisimpiäkin olentoja. Jotka ovat jopa luontoihmistä alaisempia, mutta vain luontoihmisen mielestä. Karumetsän kuningas! Sinne. Joo, Luontoihmisellä on monia tapoja kunnioittaa tätä suomalaista luontoa. Yksi niistä on leikkimisen, että se luonto on Afrikassa. Halpa huvi ja hyvää apua tässä käy.